Se on vähän ehkä kaksinaismoralistista, miten koirat ja kissat on meidän rakkaita perheenjäseniä ja miten me ajatellaan, että niillä on tunteet ja ne on meille tärkeitä. Ja itse asiassa koira on yhtä älykäs ja sosiaalinen oppivainen eläin kuin sika. Ja silti meistä on ok pitää sikoja sellaisissa olosuhteissa, betonikarsinoissa, jossa niillä ei ole kauheasti tekemistä, eikä ne pysty toteuttamaan lajityypillisiä käyttäytymistarpeitaan. Mun mielestä se on väärin ja kaksinaismoralistista. Tärkein sellainen keino, millä eläinten hyvinvointia voitaisiin parantaa Suomessa mahdollisimman nopeasti, olisi kunnollinen, kunnianhimoinen ja moderni eläinsuojelulaki. Mä olen pikkasen epäluuloinen siitä, kuinka paljon poliittista tahtoa tällä hetkellä sellaiseen löytyy. Ja vähän huolissani siitä, mutta toivon, että kansanedustajilta ja hallitukselta löytyy tahtoa eläinten hyvinvoinnin edistämiseen. Suomessa pitäisi saada sellainen eläinsuojelulaki aikaan, jossa eläimille mahdollistettaisiin lajityypilliset käyttäytymistarpeet, esimerkiksi liikkuminen, se, että emakot ei joudu olemaan häkissä tai että lehmiä ei sidota kaulasta kiinni parteen koko talveksi, että vasikoille ei saa aiheuttaa kolmannen asteen palovammaa sarvien polttamisella ilman kivunlievitystä. Sellaiset asiat pitäisi kieltää. Mä olen huolissani eläinsuojelulain tulevaisuudesta, etenkin kun puhutaan normitalkoista ja siitä, että sääntelyä pitäisi vähentää, niin mun mielestä meidän pitää myös suojella heikoimpia. On oltava jotkut minimirajat sille, miten eläimiä voi pitää, koska on aika hurskas toive, että jokainen maanviljelijä pitäisi tai investoisi eläinten hyvinvointiin ihan vaan hyvää hyvyttään, jos siihen ei ole minkäänlaista lain velvoitetta. Mä en ole varma, onko mahdollista ollenkaan tuottaa lihaa niin, että eläin ei jossakin vaiheessa kärsisi, ottaen huomioon, että kyllähän meidän ihmistenkin elämään kuuluu aina jonkinlaista kärsimystä. Me sairastetaan, meihin sattuu, kun me kaadutaan. Totta kai se on myöskin niin kuin luonnossa, eläimet kärsii kylmästä. Mutta sitten kyse on siitä, että minkälaiset olot me voidaan niille taata. Voidaanko me taata niille mahdollisimman arvokas ja luontaisen kaltainen elämä, missä ne rajat menee, mitä me hyväksytään.